Apostolien päivä. Psalmista 145, jakeet 3-7. Suuri on Herra, ylistettävä yli kaiken, tutkimaton hänen suuruutensa. Sinun tekojasi ylistetään polvesta polveen. Isät kertovat ihmeitäsi lapsilleen. Tuovat julki sinun kirkkautesi, loistosi ja kunniasi. Minä mietiskelen sinun ihmetekojasi, miten valtavia, miten pelottavia ovatkaan sinun tekosi. Kerrottakoon niistä kaikille. Minä julistan sinun suuruuttasi. Levitköön sanoma sinun hyvyytesi runsaudesta. Kiitettäköön sinun vanhurskauttasi riemuiten. Toisesta Timoteoksen kirjeestä luvusta 3, jakeet 14-17. Pidä sinä kiinni siitä, minkä olet oppinut. Sinähän olet siitä varma, koska tiedät, keiltä olet sen oppinut. Olet myös jo lapsesta asti tuntenut pyhät kirjoitukset, jotka voivat antaa sinulle viisautta, niin että pelastut uskomalla Jeesukseen Kristukseen. Jokainen pyhä, Jumalan hengestä syntynyt kirjoitus on hyödyllinen opetukseksi, nuhteeksi, ojennukseksi ja kasvatukseksi Jumalan tahdon mukaiseen elämään. Näin Jumalan ihmisestä tulee täydellinen ja kaikkeen hyvään kykenevä. Sinä ravitset, sinä suojat.